Hello, eli pikkasen päivitystä Volvosta. Mulle tuli kyselyä, että 240 tästä kattopalkista. Mä oon kehunut sitä nyt niin paljon, niin täällä on tämmönen. Millais mä tää nyt näyttäisin täältä? Elikkä ikkuna kiinnittyy liimana tohon palkkiin. Siinä on tommonen sentin verran tommosta tatinaa tuolla ja sitten tässä on niinku se yläreuna. Sitten tähän tulee tämmönen palkki. Tässä on niinku tämmönen C-palkki periaatteessa. Jos ton ottaa tuolta auki, siellä näkyy tuo pokkaus. Ja täällä toisella puolella on tämmönen, ai saatana, nyt jäi sormet jumiin. Tämmönen rako. Eli tässä menee niinku tunneli tän sisällä. Se on joku 2 senttiä, se vähän levenee tonne päin. Ja tässä menee tämmönen koko auton ympäri menevä kaikkialla tämmönen tukipalkki. Ja sitten mun mielestä tää on vielä erikseen oma palkkinsa. Ja sitten tulee toi tuulilasi yläreuna. Eli tää ei jousta yhtään. Ei yhtään. Katto normaalisti joustaa. Mutta tää tuulilasi yläreuna on kyllä semmonen, että se ei kyllä jousta. Lais mä saisin siitä parempaa kuvaa. Ja tossa on esimerkiksi, tässä on ollut, tuohon tulee toi kattoverhoilu, tulee tähän kiinni. Ja tässä on tuo taustapeili, kun kiinnitettiin tähän. Tässä on suoraan pari ruuvireikää, että tähän saa hyvin vaikka strippipooli kiinnitetty. Semmonen on siinä ja vähän updatea täältä takapuoleltakin, että eli täällä olisi tän näköistä. Mulla on nyt täällä etupää kiinnitettynä kiinni ja virtajohdot ja RCA:t ja kaikki, ja mulle tulee täältä uusi RCA subeille. Vedin uuden kaapelin, kun mulla oli vähän ongelmia tuon signaalikaan. Ja sunvinti 122 amperituntinen on nyt sit ainoa voimalähteenä tällä kertaa. Sillä lähdetään liikenteeseen. Mulla on täällä vielä tämmönen Focuksen D4750 lankku, joka mä vähän katon millain tää steltti toimii. Tuo Alpine mä tiedän, se on hyvä. Mut tää voi olla vähän jotain hattivatteja, tää 4x2500 wattia. Niin tuo mä varmaan ton Focuksen laitan tän tilalle. Ellei sit tuu enempää hommattua Focusta, että laittaa noita tarttis 4 kappaletta, niin saisi etupää ja show off kaiuttimet. Jos ei muuta, niin tää tulee ajamaan noita show off kaiuttimia. Ja sit mulla tulee vielä yksi ylimääräinen tommonen. Tämmönen Blaukkarin 2-kanavainen ajamaan. Sitten siihen tulee siihen keskikonsoli keskelle. Siinä on vanha 5x7 kaiutin, niin siihen tulee pari diskanttia vaikka keskiä, niin jos mä keksin siihen laittaa. Tää on tää sama, tää vahvistinteleni, mikä mulla ennenkin oli. Eli tänne tulee akuilta isot virrat, joka menee releelle. Releeseen tulee tuo käskymankalta ja sit se kytkee tänne sokeripaloihin noin virrat. Ja käytännössä tuot lähtee kaikki releet toimimaan, ja tässä on kauhean käärmeenpesä, niin täällä on noin tuulettimet, eli 8 kappaletta tuulettimia, tietokonetuulettimia jäähdyttää näitä 1500 fiikuja. Nää erillissarjalankut ihan normaalisti tässä kiinni. Ja niillä lähdetään rock. Tänään sais soimaan, kun vetäis tuolta noin piuhakki jakkuu, mutta ne on vähän liian lyhkäiset, niin mä vartoon mieluummin huomiseen ja kolvaan ne kunnolla kiinni ja puhuttuu nuo päävirtakaapelit, ne on golfille jäänyt. Mä en tiedä mihinkä, onko ne siellä verstaalla vai missä ne on, mutta tuo tarttis nekin laittaa kiinni, saa subit soimaan ja sit näkis kuinka paljon tää yksi akku kyykkää, kun on 5 vahvistinta kiinni. Että semmoista. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.